Tervehdys kaikki Pesiksen ystävät ja tervetuloa Iirun Pesiskorneriin kautta aikojen ensimmäiseen jaksoon. Täällä ollaan Juha-Matti Rannan kanssa Kekin toimistolla nauhoittelemassa ja lähdetään käymään läpi vähän tulevaa Pesiskautta ja varsinkin sitten keskitytään tässä jaksossa erityisesti tuohon ensimmäisen peliviikkoon Kekin osalta. Eli semmonen on meidän sapluuna tähän tulevaan kesään, että käydään vähän aina noin viikoittain, sanotaan tällä tavalla, niin läpi vähän pesiskuulumisia ylipäätään lähinnä miesten superista ja sitten tietysti erityisesti kempeleläisten lasien läpi. Aika paljon on tapahtunut muutoksia Kekin joukkuessa vuoden takaisin. No on siinä, että ehkä silloin, tai no joo, siitähän se johtuu, että siis oli sanomassa, että syksyllä tuntui, että niitä muutoksia ei niin hirveästi ollut kuin joskus aiemmin, että pelijohtopuolella jatkuvuutta ja sitten semmoisen, niin kuin että sanotaan, että terveen vaihtuu vuoden verran muutoksia, mutta nyt sitten niin kyllähän tässä keväällä on sitten vielä rytinä käynyt, niin kyllä tässä nyt voi ihan oikeasti sanoa, että aika paljon muutoksia on sitten siihen niin kuin kauteen 2-1. Teemu Isoketo ja Tomi Piirainen tuli kesken kauden mukaan tai kesken talven hallikauden mukaan, niin minkälaisena näet sen asian koko joukkueen tai niin joukkueen näkökulmasta? No, on se selkeästi niin kuin haastavampi tilanne kuin se, että kaverit on jo syksystä lähtien mukana, koska silloin olisi saanut reenata talvikauden yhdessä ja joukkue hitsaantua yhteen. Ja sitten vielä kun kaksi kaveria tulee tässä vaiheessa, niin se on oikeasti aika paljon. Niin se myöskin aiheuttaa sitten sen, että liikennettä tulee toiseen suuntaan myös. Ja nyt sitten vielä Aapo Savikoski menee tässä vaiheessa vuokralle Matran palloveikkoihin, niin onhan siinä paljon muutoksia. Ja sitten kyllä siinä on niinku valmennustiimille, Teemulle ja Mikolle, niin on niinku haastetta, että se ei käänny negatiiviseksi, vaan se kääntyy positiiviseksi. Ja ovat varmasti tehneet töitä siihen jo etukäteen, niin kuin miehet tulleet painolle ja käyneet joukkueen kanssa sitä tilannetta läpi. No joo, jos tästä sitten lähdetään sujuvalla aasisillalla tuohon ensimmäiseen peliviikkoon, otetaan ihan aikana kiinni nuo harjoituspeleihin, että nehän on mennyt aika lailla perseelleen Kekille. Siis paitsi kelien puolesta ensiksi ja sitten vähän sairastelujen piikkiin. Että kaksi pelattua harjoituspeliä. Ei tosiaankaan ihan sellainen ala kuin ehkä ulkokaudelle, mitä ajateltiin sen eteläleirin jälkeen. No ei ole missään nimessä, ei ole kyllä optimaalinen lähtö, että kahdella harjoituspelillä ja ennen kaikkea kun tarkoitus ollut pelata enemmän, että niin. Se vaikeuttaa. Että toki sitten se, että sillä on suht sama tilanne on kysymysmerkkejä tuossa joukkueessa siis sen takia, just kun on tullut paljon muutoksia tässä keväällä, niin ei niitä kysymysmerkkejä alkaa vähennä se, että ei ole kauhean muuta harjoituspeliä alla. Että mielenkiintoinen on nähdä, että miten kausi ja nämä avausottelut, ensimmäiset niin kuin 3-5, 4-6 ottelua, niin miten ne sujuu ja myöskin henkilökohtaisestikin pakko sanoa, että ihan niin kuin pirun mielenkiintoista nähdä, että minkälaiseksi hitsaantuu lyöntijärjestys, minkälaiseksi hitsaantuu ulkopelijärjestys. Kyllä. Ja sehän tuo mielenkiintoa. Nimenomaan. Sutina tässä on. Tuo joukkue on kuitenkin sellainen, että tuo olisi just tarvinnut ne kaikki 4 harjoituspeliä, mitä oli suunnitteilla. Siinä yksi pattupeli, yksi jymypeli peruntu, lähinnä molemmat siis kelien ja sitten sairastelujen vuoksi. Mutta se, että toki se peli pois pattia tai peli pois jymyiltäkin, mutta se, että Keki olisi todellakin tarvinnut ne pelit niin kuin siihen nähden, että olisi päästy sitten, ensinnäkin varmaan olisi kierrätetty miehiä edelleenkin, mutta sitten olisi myös päästy ehkä ulkoiluttaa sitä rosteria, mikä on Körköllä ja Korosella, Mikko Korosella sitten niin kuin mielessä sitä sarja-avausta silmällä pitää. Sarja-avaus perjantai 13. päivä ja Mikä voisi mennä vikaan, niinpä. Autofixille tulee sitten kipaa vieraaksi ensimmäiseen otteluun. Minkälaisia odotuksia? Hirviä vaikea ennustaa, minkälainen peli tulee ja mitä nyt tietenkin eniten toivoa, että se ei ole semmoinen kylmän kelin kevätpeli, missä jalkapallotuloksilla poistutaan pelijälkeen. Että toivon, että se olisi niin kuin räiskyvämpää ja tapahtumarikasta yleisön menevää pesäpalloa. Elmolehti oli pyöritellyt tuota Kiteen porukkaa, niin kyllä mä niin olen täysin samaa mieltä, mitä Elmossa kokeneet konkaret
totesi niin Kiteen rosterista, että kyllä siinä se niin iso kysymysmerkki liittyy pelijohtopuoleen. Ja nyt en niin tarkoita edes sitä, että, niin kuin, että mä niin epäilisin kaiken kykyjä, vaan siis se tilanne on semmoinen, että mun mielestä siinä joukkueessa, Kiteen joukkueessa, just jos ajattelee vaikka sisäpeliä, niin siinä on ihan pirun paljon niin mahdollisuuksia siinä joukkueessa. Että jos mä ajattelen, että siinä on Purmone, siinä on Lattu Jokerina, Eskelinen, siinä on Vainikainen, Pekkinen, siinä on Varonen, siinä on Lehikoinen, siinä on Partanen, siellä on Jiri Pippola. Tässä tuli jo niinku 9 nimiä. Niin. Ja 9 ei voi olla niinku isossa roolissa. Niin. Ei voi olla niitä joukkueen niinku tahtipukon heiluttajia. Kyllä. Niin miten nää siitä kombinaatiosta pystyt niinku rakentamaan sen vaikka toimivimman ykköskären ja sen kuka kotiuttaa ekana, kuka kotiuttaa tokana, kuka kotiuttaa kolmantena, niin siinä on niinku kyllä... Ja miten nää myyt sen järjestyksen ei. Sille koppiin sitten. Sehän on siis sellainen joukkue, kun katsoo sitä nimilistaa, että siinä on niinku Tetris-palikoita on niinku joka suuntaan. Kyllä. Mutta niitä tulee myös aika kovalla vauhdilla, että pitää niinku saada se homma suflattua aika äkkiä kuntoon, tai siis ettei siinä käy niin, ja heillä on vielä kuitenkin alla tosi, tosi synkkä viime kausi. Ainakin kyllä. Heidän omista lähtökohdistaan varmasti oli niin kuin ajateltu ihan jotain muuta, kyllä. Kuin sitä, mitä se tulos sitten oli. Kyllä. No sitten maanantaina jatketaan, se on supermaanantain peli heti, sitten Kekin toinen kotiottelu ja koko sarjan toinen ottelu. Vastaan tulee Jomaa ja saadaan vielä kerran Topi Kosonen, ainakin kerran vielä Topi Kosonen. Lakuunille, kun vähän ympäri Suomea ehkä viime vuonna tulkittiin Topin viestejä vähän väärin ja ajateltiin, että piikkarit nousi naulaa sitten, mutta mitäs vielä, mieshän on siellä Jomaan kokoonpanossa. Ja Jomaa kuitenkin kärkeen todellakin, tai sinne kärkiviisikkoon povaattu ennakoissa, jos nyt ajatellaan, että edelleen siellä varmaan ne 5 kärkiseuraa on ehkä pikkusen karussa, mutta sitten se, että Jomaa on yksi niistä, mutta miten ennakkoon joo, kovempi joukkue vastaan niin kuin sarjassa sijoituksena ajatellaan, että ennakoijan sinne ylemmäskö Kekiin, mutta että onko se niin kuin Kekiin etu vai haitta, että se tulee heti toisessa ottelussa vastaan kotikentällä? No kyllä se mun mielestä on altavastaja etu päästä pelaa niin kuin kauhean alakuvaiheessa kylmillä kelleillä versus vaikka jos oltaisiin loppukauden kylmillä kelleillä, niin on siinä etua sillä tavalla. Kyllä. Mutta niin itse Jomaa, niin mielenkiintoinen porukka just Topi Kososen takia. Ja itselle oli iso yllätys, että Väliaho on siinä porukassa edelleen mukana. Ajattelin silloin, kun he julkaisivat Topi Kososen, että Väliaho suuntaa jonnekin muualle. Harvoin muuten tuommoista tilannetta, että sulla on 2 top 8 lukkaria kuin Suomesta. Nimenomaan. Samassa rosterissa. No toki Sotkamossa oli jossakin vaiheessa. Niin oli. Mutta auto oli silloin vähän puskista, mutta tämä nyt on ihan oikeasti niin. Ei tule sellaista esimerkkiä mieleen, että olisi tässä meidän kansallispelissä saatu tuollainen kahden lukkarin taktiikka toimimaan. Mutta kerta se on ensimmäinenkin Jomaa on vallankumouksellisia tekoja pelille tehnyt tässä niin viimeisten vuosien aikana. Niin tiedä vaikka onnistus nytkin, mutta... Joo, muita nostoja äkkiä Jomasta, niin Elmeri Lieto mielenkiintoinen, Toivola mielenkiintoinen, koska siellä on jo Wahlstein toisena lyöjäkernä. Ja sitten pelinjohtopuolelle ehdottomasti Mikko Huotari paluu haalarihommiin on kyllä yksi erittäin mielenkiintoinen, mielenkiintoinen niin kuin aspekti tähän otteluun. Näinpä. Mutta lähdetäänpä tällä kattauksella kohti ensimmäistä peliviikkoa. Kyllä, ja palataan sitten. Kausi starttaa. Kyllä. Muillakin kuin Jymyllä ja Retseillä, että nimenomaan. Mahtavaa on. Tässä ollaan pitkä talvi taas ooteltu ja nyt päästään sitten ääneen. Me ollaan heti perjantaina äänessä ruutulähetyksessä. Kyllä, silloin nähdään. Silloin ollaan seuraavan kerran yhteyksissä. Palataan. Moro.